Mitäs mieltä te olette Teekkarikylästä? Pilalla. Mitä niin? Pilalla? Pilalla. Mitä mieltä olet Aalto-yliopistosta? Pilalla. No, miten niin pilalla? Pilalla. Mitäs mieltä sä oot tosta taideteollisesta korkeakoulusta? Mitä? Mitäs mieltä sä oot tosta taideteollisesta korkeakoulusta? Aivan pilalla. Aivan pilalla. Mitä meinaat? Täysin pilalla. Mitäs mieltä oot Aallon kyltereistä? Pilalla. No, mitä niin pilalla? Pilalla.